Moro! Mun nimi on Henry Backman. Eli Henkka. Oon 37-vuotias ensihoitaja ja hallintotieteiden opiskelija. Oon vihreiden ehdokkaana kuntavaaleissa Tampereella. Haluan, että Tampereella on hyvät peruspalvelut ja että kaupunki on esteetön paikka liikkua. Meillä kaikilla, myös sulla, pitää olla yhdenvertaiset mahdollisuudet asua ja vaikuttaa täällä Tampereella. Muista äänestää. Päätös on sun.